No niin, Albarino, valkoviini, Springfield Esteet, jota on kasvatettu, tehty ja puhuotettu kokonaan siellä. Tää on espanjalaista kulttivaaria. Nää kertoo tästä seuraavasti. Tutustuimme Albarinoon ensimmäistä kertaa useita vuosia sitten matkoillamme. Monta pulloa viintä oli juotu, mutta Albarinon muisto jäi vain kanssamme pitkän aikaa kotiinpaluun jälkeenkin. Monen vuoden aikana yksittäinen kimppu köynnöstä, jonka saimme tutulta tuottajalta, moninkertaistui, kunnes kokonaiset viinitilat istutettiin ja sato ei tuottanut pettymystä muistolle tuosta maagisesta viinistä, jota maistoimme niin kauan aikaa sitten. Nyt on sana, mistä en tiedä, redolent, ei mitään hajua. Mutta myös täysvartaloinen ja aprikoosia, nektariinia ja kukkaisia aromeja. Mutta silti suolaista mineraalisuutta ja kirkasta happamuutta on tässä. Tämä on viini, joka tempaa meidät mukaansa tähän päivään asti. A490. Robertson lukee tässä myös. Sitten onko sieltä? Joo, tuossa on joku rypäleiden kaupusteli ja näin mä etiketissä. Ja 2020 vuosi on. Numeroitu pullo 11075 on tämän numeroiden, jonkin verran niitä on tehty. Ilmeisesti, olisiko tämä nyt sitten Albarino toi rypäle, en tiedä. Tuosta voitte nähdä vielä sen kauppiaan. 13% 7,50. Tuommoinen ehkä ihan snadisti samee, kohtuullisen kirkas kuitenkin. Ja taitaa olla itse asiassa nyt. Ja eikö viini onkin kirkasta, oli vaan hieman kastetta lasissa. Tää on aika kuuma. Sellainen mieto ja raikas, hedelmällinen. Hieman ehkä sitrusta ja jotain makeaa. Vähän semmonen tyly jälkimaku tai... Niin. Mutta hedelmää kyllä myös. Aika sulava. Semmoinen hapokas viilto tuossa siemaisteessa. Sen jos... No ehkä se olisi vähän tylsä sitten, mutta menisi tosi nopeasti alas, jos sitä ei olisi. Se jää tuonne ikeniin pyörimään se happamuus. En tiedä, tykkäänkö siitä. Vähän semmoisen kevyesti happaman valkkarin ystäville varmaan hyvä. Itse annan tälle 3/5.